Tässä on mä esittelen sen nyt. Tää ei ole kauhean edistynyt, mutta on se jossain. Tässä on mun kyläläisten lisännyspaikka. Tässä on laiteet, koska mä rakentelen tonne alaspäin semmoista trading-hallia. Täällä on mun kanat, koska mä tarviin sulkia. Ja sitten ruokakin on ihan viisasta. Mä oon tuhonnut noin kaikki. Tuolla on maitokaakaa, koska mun kaveri käski tehdä sellaisen. Tässä on mun kamat. Mä en oo vielä ihan valmiiksi tätäkään saanut. Mulla on tosi paljon keskeneräisiä. Täällä mä sulattelen laseja. Sitten täällä on mun punajuurikasvatusfarmi. Tää oli ennen vehnä, mutta mä siirsin sen tonne. Ja nyt käydään kattoo. Täällä on mun sugargainit. Tää on silta, minkä mä rakensin jo alussa. Sitten tuolla on mun mobifarmi. Se on seka, koska en tehnyt hienompaa. Täällä on tää kyläläisten. Mä olen vasta tähän ja sitten tänne saanut ne kyläläiset. En oo sen enemmän. En oo vielä tänne ehtinyt, kun ei meinaa lisääntyä millään. Sitten tuolla on skeletoni. Sitten on tuommoinen enderlohikäärme. Mä otan nopeasti lisää raketteja. Pystyy näyttää helpommin. Näin. Täällä on vuosiluku. Senkin tein. Sitten tää pitää näyttää, koska tääkin on tärkeä. Täällä on mun timantteja. Tänne voisin tuoda enemmän, mutta en oo tuonut, koska mun tietääkseni toi beaconi, mikä tässä päällä on timantti. En oo ihan varma. Sitten täällä on tämmönen. Tän tapoin 2 kertaa. Tämmönen. Mä jouduin tappamaan joku 700 ehkä, että sain 7 näitä pääkalloja. Voin vannoa, että meni muuten pitkään. Sitten mä oon tehnyt tämmöstä muurit tän koko mun kämppäalueen ympärille. Käydäänpäs nyt samalla katsomassa, että onko se minun beaconini timantti vai pelkkä rauta. Se on pelkkä rauta. Mihinköhän ne timantit sit hävis? Eikö, ai niin, ne hävis tänne. Täällä on mun tuolla päin on kylä, sitä mä en näytä teille, koska siellä ei ole mitään kiinnostavaa. Tässä on mun pikku hotelli. Tämänkin kaveri käski rakentaa. Eli täällä on kaikki huoneet on samanlaisia. Ne on vaan ehkä hiukan eri muotoisia. Tässä on tää kassahomma. Ja täällä on uima-allas, ruokapöytä. Ja sitten täällä on chesti. Voisi jättää sinne nää tikut. Ei sen kummallisempaa. Sitten mä mainaan näitä. Mulla on Endissä semmonen operaatio. En voi vielä sitä näyttää. En spoilaile. Tässä on tämmönen tie. Tuolla on mun mehiläiset. Sitten täällä on mun automaattinen farmi, mikä meni pilalle, mutta ei välitetä siitä. Täällä on possut. Ja nykyään vissiin lampaatkin samassa, koska se räjähti. Tää on tämmönen torni, minkä mun tavoite on se, että se on ihan tuolla ylhäällä. Niin sitten siitä tulee vähän niinku maamerkki. Että aina kun mä lähden seikkailemaan, niin sitten mä voin katsoa siitä, että ahaa, tuolla on. Joo, tiedän, beaconi tekee sen jo, mutta mä haluan jotain maamerkkiä tänne. Tän tein, koska mun mielestä tää oli hienoa tää. Sitten mulla on Endissä on Enderman farmi, mutta sitä ei varmaan kukaan haluaisi nähdä, koska se on ihan perus, niin kuin kaikilla muillakin. Ja sitten on Nether on tylsä, en oo tehnyt sille mitään. Se portaali on maan alla. Ja no pitää vielä rakennella, mutta mä teen tästä lähin sarjan, että päivittelen aina joskus, kun on saanut paljon rakennuksia tähän maahan. En tule todennäköisesti rakennusvaihetta kuvaamaan, koska siihen pitäisi tehdä sitten ihan oma maa. Ja sellaisen ehkä vasta joskus teen. Mutta en ainakaan vielä.